erinomainen esimerkki juuri tämmöisestä 180 asteen käännöksestä, mutta annetaanpa Iinan itsensä kertoa. No niin, tervetuloa Rahalive-haastatteluun. Kiitos Mikko. Kerros vähän että mitenkä sä oot aikanaan varapuuhun törmännyt ja minkälainen tilanne silloin on ollut? Tämä ei nosta enää häpeää kauheasti, mutta joskus nosti. Ensimmäiset aikuisvuoden ajat meni sillä tavalla, että töitä tehtiin ja rahaa tuli ja kaikki oli hyvin ja näin. Mutta sitten kun lähdettiin tekemään sydänlähtöistä työtä, niin mun talous tippasi ja se aiheutti aika paljon niin kun masennusta ja kaikkea kurjuutta. Ja mä olin alkanut sitten tutkimaan tämmöistä itsensä kehittämistä enemmänkin joka elämän osa-alueella ja en tiedä mistä pomppasi sitten teidän jutut esiin ja ajattelin ottaa siitä oljenkorresta kiinni ja tulin, joku webinaari se oli ja siitä mä tulin sitten taitavaksi rahan kanssa valmennukseen ja se muutti kaiken. Mä oon aloittanut yrittäjänä niin kuin 21-vuotiaana. Mulla oli heti 2 liikettä täällä Laitlasta päin ja sitten oli Turussa. Ja tein rakennekynsiä ja ripsien pidennyksiä ja suihkurusketuksia ja meikkauksia kuvauksiin. Mä pääsin heti niin kuin kärkinimeksi meikkaajana tekee isoja kuvauksia ja tällaista. Ja asiakkaita riitti ja sain olla tällainen työnarkomaani niin kuin mun perheessä tykätään. Sukurasite löytyy siihen. Joo. Se varmaan toi tullessaan sellaista niin kuin näin jälkeenpäin ajateltuna tällaista pinnallista luksus- ja VIP-elämää. Ai että, kyllä. Joo, 12-tuntisia työpäiviä, 6 päivää viikossa ja loput ajat sitten juhlittiin ja rajusti ja VIP-pileissä julkisten kanssa ja näin. Ja mun unelmat, mä toteutin mun unelmia sitten niin kuin näin. Et se on sieltä niinku jäänyt se hyvä fiilis, että mä niinku pystyn siihen, että mä pystyn toteuttamaan unelmia, että ihania niinku matkoja ja 2 asuntoakin vahingossa sijoitin siinä ja remppasin ja näin. Mutta sisältähän mä olin aivan niinku tyhjä ja loin niitä. Mä olin niinku yksi rattaista luomassa niitä vähän ahtaita kauneusihanteita, miksi minäkin sitten niinku mä jouduin itteeni pitää vähän niin kuin hengissä kaikilla juustenpidennyksillä ja kaikella pinnallisella, koska ei ollut koskaan katsonut sisäänpäin. Se oli aika hurjaa. Siinä taitaa tulla jonkunlainen äkkipysäys sitten, kun se vähän sanoo, että sisälmykset tulee pihalle, mutta asiat rupeaa tapahtumaan niin kuin sisältä ulospäin. Se oli nopeeta, kun se rysähti päin kasvoja. Ja se tapahtui sillä tavalla, että mä tein positiivisen raskaustestin samaan aikaan, kun otin ehkäisyrenkaan pois, että se oli täysillä niin kuin semmoinen pysähdys ja äitiysloman paikka ja siinä niin kuin kroppa muuttui semmoiseksi, kun oli aina pelännyt. Mä en ollut ikinä halunnut raskaaksi. Ja mä en ollut sit kuitenkaan ikinä tykännyt itsestäni niin paljon kuin mä silloin raskausaikaan, mitä mä niin kuin itsestäni löysin. Ja ei ollut mitään mahdollisuutta kuin vaan niin kuin pistää koko elämä ympäri. 50% materiasta mä myin, kaikki arvot meni uusiksi, uskomukset meni uusiksi. Mä lopetin meikkaamisen ja yritin työntää sitä meikkaamistakin pois ja kaikkea pinnallista pois, mutta se meikkaus sitten tuli takaisin, se vaan huusi, että minua et jätä, minusta löydät vielä jotain syvempää ja nykyään mä sitä niin kuin työkseni sitten on 10 vuotta jo niin kuin tehnytkin sitä syvemmän tutkailun niin kuin tämmöistä ulkonäköleikittelyä, mutta joo, kaikki meni uusiksi. Vähän luonnollisemmilla menetelmillä.
Kyllä. Kyllä, se varmaan myöskin äitiys tai ylipäätään vanhemmuus varmaan muuttaa arvoja, mutta tietysti sitten vielä, jos tapahtuu niin kuin yhtä aikaa nämä kaksi asiaa, niin se on varmaan ollut aika rajua kyytiä. Kyllä siinä oli niin kuin läheiset ihmeissään, että mihin se Iina nyt niin kuin hävisi, kun sitä ei enää näy illanvietoissa ja se kaljatölkki kädessä ja mitä kaikkea miehet mä aina silloin join penkin alle, että se oli niin kuin semmoinen hyvä Iina. Sinussa on jotain muutakin kuin kilttiä ja kaunista. Joo. Minkälaisista asioista se sitten nykyään haaveilet, jos silloin se oli se tavallaan unelmien toteutusta tuo VIP- ja luksuselämä? Joo, nykyään siis aitoudesta, siis kaiken pitää mennä, että se on niin kuin linjas mun totuuden kanssa ja että mitä aidompi mä pystyn olemaan, niin sen parempi ja sen kautta mä haluan luoda sitä mun maailmaa ja mun yhteisöä. Että mä pystyn olemaan ja tietty niin kun olen alkanut ymmärtää, että se suorittaminen ei ole sitä, mitä mä niin kun haluan ja liiketoimintaa on nyt 10 vuotta sit pistänyt siihen suuntaan, että se olisi niin kun vapaampaa ja täyttymyksellisempää ja että mä pystyn auttaa aidosti ihmisiä niin kun voimaan hyvin ton ulkonäköosion kanssa, että ihmiset vapautuisivat ulkonäköpaineista ja ahdistuksesta, koska se vaan niin kuin tämän varsinkin tekoälyn myötä niin kuin lisääntyy. Toi Instagram-kulttuuri ja TikTok-kulttuuri, mitä me nähdään, niin se on niin kuin tosi supistava ja näin. Mutta mun unelmat on se niin kuin vapaus ja sellainen omanlainen elämä. No totta kai siellä oli, koska oli niin vahvasti se miellyttäminen ja se kiltteys ja se, niin sitten kun alkoi tulee sitä vastustusta ympäriltä, että hei, että mikäs hihuli sä nyt olet ja näin, niin totta kai sieltä niin tuli. Ja yksi suurimmistahan se oli se, että kun se ei niinkään se niin kuin oman elämän muuttaminen. Siinä mä olin jotenkin tosi vahvoilla, mutta sitten kun piti alkaa saamaan omasta elämäntyöstä ja elämäntehtävästä sitä niin kuin taloudellista virtaa, niin siinä kyllä tökkäs tosi isosti, kun aikaisemmin mä olin tottunut siihen, että kun pistää Laitila-Sanomia Turun Sanomiin niin kuin yhden mainoksen, niin ja puskaradio toimi, niin rakennekynnet ja hiustenpidennykset ja tommosethan menee, kun tekee hyvin, niin mulla tuli ovista ja ikkunoista asiakkaita, mutta sitten kun pitikin ottaa toisen näköiset markkinoinnin välineet käyttöön, niin sehän tökkäsi niin sit siihen, että en mä osannut, mua ei kiinnostanut tekniikka. Ja piti alkaa vaan niin kuin ystävystyä sen tekniikan kanssa, koska niin kuin uudestaan ja uudestaan mä tajusin, että tämä on mun väylä sinne vapauteen, sinne niin kuin mun unelmiin. Niin sitten Jumalan kautta sitä sit niin kuin opiskeltiin sieltä ja täältä. Ja mistä kaikki niin kuin ongelmat itselläkin niin kuin johtuu, niin mä pääsin oman hermostoni äärelle, että miten sitä voisi niin kuin, alkaa työstää ja katsoa. Ja mä valmistuin traumaneurohermostovalmentajaksi ja se avasi niin kuin tosi paljon sitä, että mikä merkitys on niin kuin turvalla. Ja tajusin tämän niin kuin varapuunkin ideologian jotenkin vielä vahvemmin, että mikä iso voimavara se on, että sä oot niin kuin turvassa ja niin kuin, että sä teet niin kuin hermostolähtöisesti päätöksiä ja katot sinne sisimpään niitä traumoja, mitä sä kannat sisälläsi ja ne ylisukupolviset. Siis, joo, se oli iso juttu lähteä sitä tutkimaan.
Ja sehän olikin siinä niin kuin alkuvaiheessa, kun ei ollut tajunnut, no puskurista ehkä tajusin vähän, mutta sijoittamisen mä ajattelin, että se on tylsää pukumiesten hommaa, että ei kiinnosta meikäläistä. Niin kun se talous tippasi, niin sehän tippasi niin kuin pohjiin myöten ja sehän niin kuin loi sen masennuksen. Mä olin eka kertaa elämässäni sairaslomalla, mikä oli niin häpeällistä yrittäjäsuvussa ja näin, mutta nyt kun on ollut 3,5 vuotta hankalempi elämäntilanne taas, niin mä oon pystynyt antautumaan tutkimaan mun traumojani ja niin kuin tutkimaan sisimpääni niin kuin, ja antautumaan siihen vaikeammalle ajanjaksolle ihan eri tavalla, kun mä olin siinä välissä. Mä kiitän Varapuuta kyllä isosti, niin olikin niin plussalla mun talous ja alkanut sijoittaa ja näin, niin se oli aivan eri niin kuin työstä itseään siinä kohtaa, vaikka mulla ei yrittäjänä ei ollut kassavirtaa, mutta on se nyt jumalauta niin kuin kivempi niin kuin antautua siihen, kun on talous plussalla, kun että se on niin kuin miinuksella ja ei ole sitä kassavirtaa. Kyllä. Se kaivaa sitä niin kuin vielä syvemmän ja niin kuin, vitsi, se tuntui hyvältä, että mun ei tarvinnut koskea mun sijoituksiin, vaan kun se meni plus miinus nolla se mun kassavirta, niin se silti se niin kuin tukijalka pysyi siellä. Ja mä kyllä niin monesti olen kiittänyt itseäni, että kiitos. Ja sitten jos ajatellaan niitä mun niin kuin, nehän, kun mä oon tehnyt oikeita valintoja, jostain olen saanut vihiä mihin kannattaa sijoittaa, niin sehän on kasvanut näin, niin sijoituksetkin ollut vihreän muotoisia, niin se on tuntunut hyvältä. Hyvä. Oliko jotain muita semmoisia yleensä yllättävät vaikeudet tuo tullessaan myöskin jonkun yllättävän avun jostain, niin onko sattunut joku semmoinen spektaakkallinen myötätuuli tai joku muu sattumus matkan varrella, mikä on auttanut eteenpäin? Vaikka et olisi sinä siinä kyselemässä, niin sanoisin Varapuu. Siis ehdottomasti, koska se muutti mun taloudessa ja siellä turvan tunteessa oikeasti kaiken. Ja pelkästään se, että mä voin mennä opiskelemaan tämmöisiä ennen kylmältä ja kolkolta ja epäkiinnostavilta tuntuvia asioita tällainen villasukat kontis. Ja aina tuli sellainen olo, että ihanko olisi tullut kotiin. Ja kun teiltä soitettiin, niin se oli aina semmoinen tunne, että ai vitsi, että miten noi ihmiset näkee ja kuulee mut näin. Ja toi aihe on kuitenkin noin tommonen, siis raha, sijoittaminen. Niin se oli kyllä massiivista. Sitten kun alkoi saamaan niitä konkreettisia hyötyjä, kun mä tajusin, että hei, mä ymmärrän näistä asioista, kun mulla selitettiin ne ihmisen tasolla, niin se oli ihan massiivinen juttu. Sä oot myöskin ollut All Accessina aikaisemmin ja nyt taas uudestaan, niin kuinka tärkeänä sä näet tavallaan sen porukan tuen tässä varsinkin silloin, kun aloittaa näiden asioiden kuntoon laittoa? No onhan se sekä paikan päällä koulutuksissa että sitten noi ryhmät, niin ihminen ihmiselle siellä jaetaan niitä kompasteluja ja niitä onnistumisia ja annetaan vinkkejä ja siis ihan äärimmäisen iso tuki ja sitten pelkästään se, että siis ihmisenhän yksi kärsimyksen aiheuttaja on se, että
että kun sä lähdet sinne kärsimyksen tasolle, niin sit sä jäät helposti yksin, kun sä ajattelet, että vain mä nyt niinku, mä oon ongelmissa näiden kanssa. Niin sit se, kun sä pääset niinku sen häpeän kanssa, toiset jakaa niinku hauraasta paikkaa, niin sit säkin uskallat vähän enemmän ja sit sä tajutkin, että no hei, että kaikilla meillä on niinku probleemeja niinku eri asioiden kanssa, että pitää muuten nostaa siihenkin asiaan yksi semmoinen, mistä olen niinku ylpeä, että kun mä olin aloittanut jo varapuun kanssa ja rahan managerointitaidot oli sen verran niinku hyvällä tolalla, niin sain mummiltani perinnön ja tajusin sen sijoittaa, niin sijoitin sen oikeassa kohdassa oikeaan paikkaan, niin onkohan siitä nyt vajaa kuukausi, kun mä tarvitsin mun yritykseen rahaa, niin mä otin koroista, sijoitin omaan yritykseeni ja mummi oli mukana mun ihanan elämäntehtävän rakentamisessa ja ei tarvinnut sitä pesämunaa sieltä ottaa pois, vaan niin kuin koroista. Ja jos mä en olisi osannut oikein sijoittaa, niin eipä olisi mitään korkoja tullut tai ei olisi mitään pesämunaakaan, kun se olisi mennyt niin kuin jep. Luksuselämän pyöriteissä vedetty. Kyllä, Fantastic. just tämä, kyllä. Nyt voi olla enemmän kaistaa niin kuin syventyy siihen enemmän, että miten tutkii niitä yrityksiä. Raaka-aineet on ihan mun niin kuin lempisijoituskohde niin, että miten kannattaa niitä tutkailla enemmän ja asunnot ajattelin ottaa jossain kohtaa haltuun. Koska on sitä pohjaa sieltä aiemmasta elämästä jo, niin että miten yhdistää se vanhan minän se ja sitten nämä uudet opit, mitä mä oon saanut varapuolta. Ne olisi mun seuraavat jutut. No niin, mahtava homma. Siinähän oli varsin mielenkiintoinen tarina Iinalla. Siellähän on käyty kaikki nämä edellä mainitut askeleet ihan niin kuin oppikirjan mukaisesti. Ja sehän se varsinainen syy tietysti oli, minkä takia Iinaa haastattelemassa käytiin. Nyt ihan siis niin kuin tämmöinen kysymys, eli kun puhutaan tuosta ryhtymisestä,